Brion Terraces on ensimmäinen kartta. Iso makromappi. Isojen pelien kartta. En ole 7 peliä nähnytkään sitten. Tähän siitä on aikaa. Siitä on vuosia aikaa. Niin ilo. Viimeksi taisin nähdä, kun 7 pelasi. Silloin pelattiin Joensuuta. Siitä on vähän aikaa. Heavy Rainit ja muut hyvät laatumopit oli käytössä. Muista. Se oli 7 bravureja, oli 888 hotsissa. Okei, vasemmassa yläkulmassa My Riskin Visa ja oikeassa alakulmassa Nomin 7. Yksi taistelija tippu pelistä. Jospa se pärjättäisi ilman sitä. Tosiaan tässä nyt viime balanssipäivityksessä tai mappipäivityksessä balanssitettiin näitä mappeja. Tässä mapissa siirtyi kultabase tänne naturalille. Nyt tämä luonnollinen 3. base on sitten ihan normaali mineraaleilla. Bisa lähettää nopean scoutin. 7 näköjään normaalisti varraksi ja kaasualoitus. Odotettavissa varmaan jotakin Reaperia. Kannonrussi olisi kyllä kiva. Olisi kiva nähdä, kun joku kannonrushaa. Sitä ei nyt tässä pelissä. Tuli Nexus maahan. No tänään ekan kerran koko Lotvia aikana hävisin kannonrushille laddussa. Se ei edes niinkö sillain vituuttanut. Se vähän niinkö hymyilytti, että vai tämmöstä. Vähän harvinaisempi nykyään se kannonrushi, niin siihen ei sillain turhaudu, kun se ei ole se joka toinen peli, että Protoss tulee proxy sun mainiin ne rakennukset niin kuin Hotsissa. Se on vähän harvinaisempaa herkkua. Mä en ottanut sitä niin edes tosissaan, kun mä näin, että se kannon rushaa. Mä olin sillä että no okei, mitä tää poika nyt yrittää. Sillä vähän puolihuolimattomasti pelasin, mutta olisi pitänyt ottaa ihan tosissaan se. Toinen barraksi ja reaktori. Ja Reaperi menee suoraan tuon vihun päätyyn. Bisa fiksusti siirretään kerääjät tuohon kultabaseelle, niin sillä lähtee tuo mineraalien keruu kovaan nousuun. Oho, Seisko sai yhden proben tapettua. Kyllä. Koitti hakea toistakin, mutta ei ihan yhden laukauksen päähän jää. Stargate, tää on hyvä. Ei oo oikeastaan mitään syytä olla tekemättä Stargatea, se on niin monipuolinen. Todella hyödyllinen tässä Lotvissa. Yksi adepti, mutta se on täällä. Varmaan ottaa Reaperia ja sieltähän se tuli. Nyt innolla odotan näkeekö. Noin. Kyllä nyt seiskataan. Tuo pitäisi huomata. Tietää, että sieltä on Stargate tulossa. Vähän ylisaturoitu tää naturali. Tää ei tosiaan tarko 12 kerää ja
4 raksia. Okei. Phoenixi ensimmäis. Okei, vähän yllättävää. Okei, käy se noin. Twilight perään. Päästäänkö me näkemään pahamaineinen Adept Phoenix? Se on tosi suosittu tyyli pelata tässä mapissa. Faktorimaahan, hyvältä näyttää. Ja no tosiaan se eBay. Täällä on tuossa Nopea Combat Series Steam. Ja turretit, se on kiva nähdä nyt. Robo. Reaperi hengailee tuolla, se on kyllä jo oma tehtävänsä täyttänyt, että se voikin tuolla nyt vähän huilia. Ei ole paljon enää muuta tehtävää tässä pelissä. Uhraa omaa elämänsä, että näkee tuonne, tuleeko sinne base. Se riittääkin sitten. Oho, Sarge. Tuota mä en ihan oottanut. Okei. Phoenixit näkee kivasti kaiken. Se on kyllä hämmentävä tuo kerääjien ero. Mutta toisaalta tää on niin ylisaturoitu tää base, että ei se saa hyödynnettyä tuota kerääjäetua. Pitäisi olla 3. base, mitä alkaa hyödyntää. Sitä en tiedä, tullaanko 3. basea näkemään tässä pelissä. Täällä on aika miehekäs määrä jo gateja. Toisaalta Seiskallakin on hyvä määrä barrakseja täällä. Tiukasti 2 basella toistaiseksi. Immortaleja. Aha, nyt on kyllä tuolla jännä äärellä. Phoenixeä lisää tulossa ja gateja. Tästä mä tykkään tästä turretista näin barraksien lähellä. Se on hyvä. Ei pysty poimimaan niitä uusia unitteja, mitkä tulee barrakseista ulos. Nytkö Bisa aikoo ottaa 3? Vähän näyttää siltä. Oho, Templar Archives. Okei, ja täällä Mediväkit kivasti kiertää nuo Phoenixit. Ei ole Watchtoverillakaan mitään, muuten voisi olla vähän riskialtis droppi. Templar Archives ja 2 Forgia ja 3. base. Okei. Nytkö 7 lähtee mapille? Olisi kyllä hyvä ottaa 3. base ainakin tän taustalla. Oh, täällä on droppi. Tämä droppi pääsi tänne perille asti. Bisalla ei hirveästi ole unitteja. Muuta kuin nuo Phoenixit. Aika hyvin saa aikaan tää droppi. Vaikka kaikki unitit kuoleekin, niin kuitenkin sai paljon tuhoa myös aikaa. Ja samaan aikaan menee tonne 3. toinen armeija ja millä Bisa tän meinaa estää. Okei, no sieltä tulee Zealotit, Immortalit on pahasti jäljessä ja kyllä saa ton 3. tuhottua ilman ongelmia. Mutta tulee kyllä menettää nämä kaikki unit. Ehkä se oli se ongelma sitten. Nyt vaikka Bisa menetti tuon 3, niin kuitenkin Seiska uhras ison määrän unitteja baseen, joka ei vielä niinkö edes kerännyt mineraaleja. No okei, se voisi kyllä kerätä. Täällä on 30 probeja töissä. Siellä voisi olla... Jos Seiska ei olisi tuota tuhonnut, niin peli olisi kyllä välittömästi ohi, mutta nyt kuitenkin vielä toivo elää. Seiska on tulossa täällä oma 3. base. Valmistuu suurin piirtein samaan aikaan. No, täällä on droppi. Näköjään 8 probea sai tuo droppi, ei yhtään huonosti. Ja taas samaan aikaan menossa tuonne 3. hyviä liikkeitä Seiskalta. Se lähettää kaikki unitit tuonne. Ei mitään 3. Mothership Core on... Sillä on 200 energiaa, mutta se vaan niinkö
lentelee paikasta toiseen. Nämä unitit on kyllä valitettavasti tuhoon tuomittu. Ne ei jatkanut tuota pakoreittiä. Mutta tämä on se iso tarina tässä pelissä, kun Seiskalla valmistuu tuo oma kolmas. Oho, täällä on samaan aikaan droppi. Ja taas tulee edestä toinen pusku. Hyvää multitaskausta nyt Seiskalta. Tällä kertaa Bisa on oppinut virheistä ja se ennakoivasti tuo eteen tämän armeijan. Mutta jättikö se tarpeeksi tonne mainiin? Okei, Stormi hoitelee täällä puolustuksen. Phoenixit ei nyt ihan hoitanut omaa osuuttaan tässä. Se maksoi aika monen probe-hengen, mitä yhtään 31 nyt kuollut, mutta tärkeintä, että tuo kolmas Nexus säilyi pystyssä, koska se tuo niinku jatkuvuutta tähän peliin. Vieläkö se sais jätkä töihin tuonne? Täällä on niin monta tauolla täällä. Ja toki kannattaisi tuolta Mindbasesta kerätä nuo viimeiset resurssit. Turha niitä sinne jättää. 3 HT:tä. Tää on hyviä ukkoja. Tupla robo. Host Academy. Mä kyllä Bisana tässä vaiheessa jo harkitsisin yhtä unittia tonne Watchtowerille. Helpottaisi aika paljon puolustusta. +3. Hyvin on pysynyt Seiska näissä upgradeissa kyllä. Jos on tasoissa tai edes johtaa noissa upgradeissa Protossia, niin siinä on kyllä huomattava ero marineiden damage. Tää on kyllä vähän ikävä, kun täällä mainissa ei ole yhtään ketään töissä. Kaikki on täällä kolmannella. Sieltä voisi saada niin paljon rahaa irti tuolta mainista. Okei, droppi. Tällä kertaa, no melkein huomas. 2 Phoenixia lähti jahtaan yli. Se on vähän ikävä, kun saa ne toisen mediväki. Okei, onko Seiska hereillä? Ainakin Stimas. Okei, hyvä. Juoksee Arkuustormeja. Samaan aikaan täälläkin on droppi. Nyt on kyllä liekeissä tämä mies. Okei, nyt on Bisan niinku pakko tehdä jotakin peliliikkeitä. Ei voi vaan olla nyrkkeilysäkkinä. Pakko niinku iskeä takas välillä. Yrittää lähteä puolustamaan tuota toppia. Siinä onnistuu aika hyvin. Täällä tekee tuhoja tämä joukko vielä. Okei, Bisa varpaa tonne eteen fiksusti. Näillä uniteilla ei ole mediväkkiä, niin kovin kauan tuolla taistelu, mutta hyvä, snaippas sen Nexuksen ja ai että High Templarit kuolee ilman, että ampuu Stormia ollenkaan. 2 Nexusta alas. Todella hyvin Observeri seuraa tässä koko ajan Seiskan liikkeitä. Nyt alkaa olemaan pikkuhiljaa vain yhden baseen ekonomialla, että pitäisi harkita seuraavan baseen ottoa, mutta Protoss-pelaaja on jo lähtenyt sitä liikettä tekemään. Kun vaikka Seiskas nyt snaippaa näitä Nexuksia, niin onhan se ihan kiva, mutta näillä Nexuksilla ei sillä enää hirviän suurta merkitystä ole tässä pelissä. Se on nyt tosi tärkeää noiden uusien basejen estäminen, niin kuin tämä. Se olisi todella tärkeää. Ai että. Mutta toisaalta tämä on hyvä, jos saa täältä vähän productionia tuhottua. Hyvä lennätti maini ilmeisesti tänne. Kyllä, se auttaa paljon. Kaksi feedbackia ja 0 energiaa. Voi. Missä Mothership Core on? Sitä ei ole näkyvillä missään. Täällä ei ammu mikään unitti ilmaa. Vähän ongelma.
Voi ettekö Seiska huomaisi tän? Omassa päässä stimattu jo uniitit nopeammin taisteluun. Kannattaisi vähän rauhoittua. Nyt Kai että stormi oli, mutta se ei oikein osunut kunnolla tuohon armeijaan. Täällä on iso droppi taas. Oi, tuo on hyvä. Tuo on erittäin hyvä kohde. Ja täällä otetaan jo 5 basea. Nyt on käytetty sitä kuuluisaa F2-nappia ilmeisesti, kun kaikki uniitit, observerit mukaan lukien lentää tonne.